Saarijärvi pelaa kiekon syvän kautta. Jormakka ja sen jälkeen pelataan Saarijärvelle paikka ja Saarijärvi ampuu sellaisen kudin, että tätä ei ota kiinni edes Lukas Dostal. Ei ottanut Dostal sitäkin nyt niin hyvin pelattu tilanne, että on Saarijärvi ensimmäinen laukaus tuossa. Muutama askel keskelle lähti se ensimmäinen laukaus, mikä oli itse asiassa hyvin lähdettävänyt maaliin, kun hyvä maski siinä Suomen. Tästä tulee toi vielä sovittu kuvio, haetaan tuolta alakautta ja Saarijärvi kätisyydet sopii, pääsee hyvässä kulmassa tuohon, tulee tuohon painamaan sen one-timeri, että erittäin hyvin pelattu ylivoimaa ja mistä ylivoima just lähti, miten saa rauhoittuun. Siinä keskipelaaja aikaisemmin tässä hidastuksessa Pakarinen auttaa siihen keskelle, koko tilanne rauhoittuu ja se on niitä just sitä viisikon yhteispeliä, että miten se rauhoittuu keskusta kautta. Yleensä vaatii kommunilta, kun mun mielestä tänne asti kuuluu sen, että siellä Pakarinen huusi tänne. Kyllä, se on juuri näin ja siinä on nimenomaan nyt sitten tuunnattu tuo pelitapa vastustajia vastaan, niin nimenomaan maksimoitu se voiton mahdollisuus ja tässä maksimoidaan sitten sitä lisää hyökkäyspelaamisella, nimittäin aloitusvoiton jälkeen kiekko kaivetaan toisen kerran tšekin maalista ja Lukas Dostalin selän takaa. Arttu Hyry tuolta maalin edustalta kiekon loppujen lopuksi maaliin siirtää. Tässä tulee uudestaan. Ihan erikoistilanne taas. Aloitusvoitto, Hyryltä hyvä voitto. Sitten sieltä tietysti oli Saarijärvi laukaus. Ja yksinkertainen maali edessä nämä maali edustahdon kamppailua. Siinä Puistolla pääsee jalalla eka sörkkiin. Ei saanut ihan tarpeeksi pitkälle vietyä, mutta sitten Hyry on siellä taustalla. Et siinä nyt tsekkipakit eivät pelanneet niin hyvin maali edustaa kuin tietysti tämmöisessä tilanteessa. Ja varsinkin sitten kun mennään kovempiin peleihin kisoihin, niin pitäisi pelata. Et siinä en nähnyt kuka tsekkipakki oli, mutta pelasi niin kuin miestä, mutta ei pelannut mailla aika kiekkoa. Toive listalla sellaista tiettyä terävyyttä tuohon viimeistelyyn, niin tiedä vaikka innalla olisi tänään tulostaululle jo päässyt. Joo, on siinä kyllä. Kapanen luonut monella paikalla. Tuossa erittäin hyvä trappi, mistä tuli tuo paikka, se aikaisempi Kapaselta kanssa. Kaski ja paluu kiekossa Kapanen. Peli on 3-0. Lukas Dostal on ohitettu uudestaan. Erinomainen yksinkertainen peli ja maalilla ne kuuluisat tukitoimet ovat kunnossa. On ja se on kyllä tunnus omasta, ei pelkästään tässä pelissä, muissakin peleissä tälle Jaloselle Leijonille. Kyllähän se niin kuin miettii tätä jääkiekon todennäköisyyksiä. Sieltähän ne maalit tulee. Tuossa oli hyvä toimitus nyt Kaskelta. Siellä on kaksi pelaajaa maskissa ja sitten kiekot vaan pomppii sitten lapoihin, mutta kun tästä tulee jatkumoon, sitä tulee koko ajan, niin todennäköiset kiekot pomppaamaan lapaan on hyvä. Nyt kävi näin, toisessa maalissa ihan sama juttu. Innala ohjaa ensin ja sen jälkeen Kapanen lyö roskat sisään. Ja se tässä nyt katsoo tsekkipakkien puolustamista versus ehkä mitä Suomi on puolustanut tänään. Niin kiekko vie liikaa, että kyllähän tuossa pitäisi nyt, mistä Kapanen pääsi lyömään, niin olla tuon tsekin toisen pakin siinä lähempänä. Mielellään blokata, ettei Kapanen pääse edes noin lähelle maalia. Kyllähän tuossa oltiin aika tumput suorina ja seisovin jaloin puolustamassa tätä tilannetta, jos ihan suoraan sanotaan. Jormakka maalille toi tietenkin 3 maalia. On takaa jo matkana aika pitkä. Stranski uudestaan säteri ja paluukiekossa on Jašim Kondeli. Tšekki kaventaa 6-5 vastaan. Ja hyvin kaventaa nyt, että kun katsoo taas, että sieltä lähti laukauksia ja Stranski, että Suomi kyllä blokkasi ne ensimmäiset vedot todella hyvin. Et mä katsoin tuon viisikkoa, että siinä on vaikea saada kiekkoja läpi. Mutta sitten jossain vaiheessa tulee, vaikka sen Suomen pakki blokkasikin sen kiekon. Tässä näin Suomen pakki blokkaa sen, mutta sitten nyt se pomppaa tsekkipelaa, sitten taas tsekkipelaa taas niin kuin vähän samalla ajatuksella, mistä ne Suomen maalit on tullut. Kun niitä laukauksia tulee tarpeeksi ja sitten kun ne rupeaa pomppimaan, se on ihan sattumakauppaa, mihin se pomppaa. Kyllä. Ja sitten kun se ylivoima, tässä nähdään, että tsekillä on ylivoimamaali edessä, niillä on 4 periaatteessa 2 vastaan tuossa maali edessä. Silloin ne todennäköisesti pomppaa tsekkilapan on isommat. Eli ylivoimahan pitäisi muodostaa just tuonne maalin eteen, ei kulmiin. Vasta oli kyse. Aika nopeasti kuitenkin ottaa tuo käden pois, kun huomaa, että rangaistusta ei tule. Sen sijaan 4-0 maali tulee. Se tulee tyhjiin ja sen viimeistelee Jere Innala. Innala sai nyt onnistumisen sieltä, mutta oli toi nyt taas, nyt tsekki päästö on 6-5 vastaan peli. Mutta kuinka hyvin toi Suomi tukkii tuota keskustaa. Tämä oli ainut veto, mikä sieltä meni läpi. Et siinä oli Oksanen, oli jonkun verran myös sit blokista, mutta muuten ei mennyt läpi. Et siellä on niin kun, toi viisikko on tiiviinä, täysin oikea-aikaisesti tulee sitten pakki vastaan tai hyökkää vastaan, kenen tontille se meneekä, ja blokkaa laukaukset. Ja tässä Innala viimeistely sitten ja
Se ei tsekkipakille maista. Ei, siinä meni pari sataa taas jonnekin tolppaan.